siis se, että nyt mietitään tämmöisissä pienryhmissä, että mitä vaikutuksia tällä digitalisaatiolla, eli palveluiden sähköistämisellä terveydenhuollossa, mitä vaikutuksia sillä on. Ja nyt tehdään niin, että otetaan äkkiä jako 6. Eli sieltä, aloitetaan sieltä nurkasta. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 6, 3, 4, 5, hyvä. Ensimmäinen osa lääkelaskuuten suoritetaan. Ei valitettavasti riitä. Melkein. Joo. Eli nyt tehdään niin, että ryhmä 1 on valkoinen ja he saavat tällaisen, yksi saa pitää tuosta päähän, että tämä on ihan hirveän iso merkitys tällä välineellä. Ryhmä 1. Menkää johonkin sellainen kohta, että vähän lähekkäin toisianne. Ihan vaan reippaasti. Tässä ei montaa minuuttia mene, mutta sen verran joudutte vaihtaa paikkaa, että pystytte keskustelemaan. Se oli 1. 1. Mikä Vaikka tuonne nurkkaan. Laitetaan suoriin. Joo, kelle kaikista parhaiten sopii. Sitten ryhmä 2. Ryhmä 2 menkää sitten vaikka tuonne nurkkaan. Joo. Jollakin on hyvä, että on minä ja paperi, että pystyy vähän tekemään. 3, ottakaa joku paikka siellä.